Joo. Ammu se Lini, ammu se. Joo. Mitä? Hei, poliisilaitoksella on nyt säästöt menossa, niin... niin joo. Mikä oli toi respiraattori? Respiraattori tarkoitti. Eli se maski. On kaasu. Kaasumaski. Maski. Onks kukaan saamassa kaasua mukaan? No mulla on... kaasumaskin. Hetki siis mä voisin ottaa kaasuheittimen, mutta mä rupesin miettimään, että jos kellään ei ole kaasumaski, niin mä rupesin... Mulla on. Mä saan ottaa. Mulla on sit ilmeisesti toi flashbang-heitin. Okei. Okay. Valorin. Flashbang-heitin. Mulla on sitten sekä flashbang-heitin että kaasuheitin. Voi ei! Mitäs jos nyt ei kuitenkaan? Se on niin typerää yhdistelmä, mä ajattelin, että mä ihan kokeilin sitä. Kyllähän tää näin. Jätkällä on repullinen granaatteja. Niin, mullakin on vaan vähän kevyempi sarjatuliase. Joo, mulla annettiin vaan noita ontelokärkisiä niin kuin luoteja tähän rynnäkkökivääriin, että have fun. Mulla on pistooli. Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Se on semmoinen luoti, missä on reikä päässä. No joo, siis, mutta siis mä en tiedä, mitä se tarkoittaa niin kuin efektinä. Rami, selitä niin kuin... Ne toimii paremmin sellaisiin vastustajille armoriin. Joo. Jos on armori, okay, niin ne on huonoja. Ja tää on teidän tuttu... Selitä kuin 10-vuotiaalle. Tuttu ruokapaikka. No siis se on semmoinen reikäpäinen luoti, mikä saa sen leviämään lihaan osuessaan mahdollisimman massiivisesti. Tosin se ei levi... Se leviää myös panssarin osuessaan, eli se on... Panssarin oli parempi selitys. Mutta mä muistan, kumpi on kaasu ja kumpi on flashbang. Niin, että sulla on tämmönen pelinaikainen arvontalo. Onks joku tuo portaitten ylhäällä katsomassa, että pääseekö siitä mihinkään, vai onks se tommonen... Menen. Tommonen vaan. Täällä on ovi eteenpäin. Tää on Meat Barn Restaurant, missä mä vaan aikaisemmin käyty. Kakkosversio siitä mapista. Tää näyttikin tutulta. Mä en oo koskaan tainnut käydä täällä. Täällä on kylmähuone ja... Mutta te olette kyllä molemmat käyneet. Kellään ei ollut vetkeä, eihän? Ei. Okei, okay, no niin, Flyppe, mitä näkyy? Täällä on kylmähuone ja sit tuossa on raskaasti... tai raskassa armorissa ja kaasumaskissa oleva äijä, jolla on joku utsi kädessä. Menee oikealle, okay, oikealle semmonen L-kulma, mutta mä en näe, mitä siellä oikein. Täällä on kans... Ei, mitäs siellä? Kylmähuone, joka jatkuu tonne vasemmalle, eli oletettavasti tää ois niinku samaa tilaa. Mulle ei tuu nyt tommoista ovenavaisuutta. No, jos mä lasken 3, niin kokeilen. Okei, okay, me vaan. Noin, nähtävästi aloitti. 3. Auki. Edes sisään. Sit vaan sisään. Täällä on epäilty. Täällä joku vahtimassu voi tukkaa mukaan. Ei vaan. Tulemme sisään. Täällä ei näy tietään. Mä en kavereita. Ainakin mä kuulen, että siellä huudetaan hirveesti. Katsotaanko Flyppen vaikka tästä omenalta? Se taitaa olla se maitokaapin toinen puoli. Siellä ei ole ketään. Mä katon maitokaapin. Joo, tää on tyhjä. Täällä on vaan lihaa ja juotavaa. Aa, täällä olisi kaikkea kivaa. Mutta kun ei voi syödä. Miksei? Okei, okay, Flyppen, mitäs siellä näkyy? Jos olisi oikeeta, niin vois... Mä vieläkin ihmettelen, miten oikeesti limsat säilyy näin, koska mekin säilytään limsoja, no ihan ohon koon läpi. Jaa, tohtori tulee sun perässä. Ai mun? Okei. Okay. Joo, joo, okei. Okay. Rami, Flyppen, menkää. Police, on your knees! Police, put your hands up! On the ground, now! Kaksi ovea oikealla. No, täällä on paljon lihaa. Ylhäällä on ovi muuten, kaksi ovea. Avahi. Oikeeta puolta. Okei, okay, mä lasken 3 ja te voitte mennä. 1, 2, 3. Ja tää vaatii. Epäilty. Epäilty. Tähtää. Juokseeko? Juoksee. Tähtää ylös. Ylhäällä epäilty, varokaa. Tähtää teitä. Vai pitää puhutulla sinne? Tulee rappusta ehkä.
meni karkuun edelliseen huoneeseen. Joo, joo se on täällä. Mä voin puhua sinne jotain. No, se meni tänne ylös. Mä ampuin tyhmästi. Se ei ampunut kuitenkaan nyt mua. No ne pakeni. Ylös pääsee tonne. Kello väsynyt. Tässä on portaat, tässä on portaat mun ja Henrin vieressä. Hei, antakaa mun tulla, kun mä haluan tehdä jotain kanssa. Joo, me sinne tota Ramin perässä ja minkä sinne yläkertaan. Kusta on vasta Ramin peli? Oikein puolimmainen. Tuossa oli kans alhaallakin sitten joku sivuomi. Edetkää te sieltä napakkaa se. Joo. Mennään meni pihalla. Tohtorin kanssa tänne. Meni pihalla. Täällä on sinne pitkä tämmönen halli. Meillä on pari tyyppiä. Vasemmalla. Ja perällä aseistettu. Tuleeko takaa? Ei nää ovijoukkoja. Okei, mennään. Otetaan se aseistettu. Eli tohtori ensin. Ja heitä sinne jotain. Meillä ei ole kaksella, joten heitä. Joo. Mä sain vähän osumia. Avaa vaan. Joku avata. Okei. Juoksia! Rami oikealla alhaalla. Siellä on yksi. Vartautuu. Ovi oikealla. Kuoli. Tähtäästäni. Mites siellä yläkerrassa? No. Saitteko te sen lahautua? No tää joo. On iso piha, jossa on toinen rakennus. Meni ammuskeluks, eli täällä on ainakin 4 epäiltyä ammuttu. Hyvä. Mutta ollaan kaikki hengissä. Eli yksi pakenia oli ihan toiselle puolelle juoksi. Joo, anna päästä mut edelle, kun mulla on kilpi. Tää on mun takana. Mä oon sun takana. Tuut mun suojassa. Käytä mua kilpenä. No siinä on aseja. Siinä on semmonen häkki, mikä on tyhjä. Pikkasen oikealle. Pikkasen oikealle. Siinä on portaat, jotka menee ylös. Niiden päässä näyttää olevan ruumis. Alakerrassa on... Sieltä tällä joku huone pidemmällä, en näe sinne. Sitten tää siis menee ulkotilaan myös. Ja oikealle, näyttäkää valoa. Siinä on tämmöset pälätit, mä en näe liittyy taakse. Ja sit siellä on niinku avaraa tilaa siinä oikealla. Henni, vilkaise sää tonne alas, niin mä pidän tän oviaukon tässä. Mä näen meidän kaasuryhmän. Antsu ja Ramina, mitkä on tossa. Joo, kokoonnutaas välillä taas. Tulkaa kaikki tänne. Voinko käydä kiräämässä aseet pihalta? Joo. Joku Henri mukaan, siellä on yksi juoksija. Henri. Täällä juoksee, jatkuu myös... Me Antsu sääkin Henri mukaan. Täällä jatkuu käytävä myöskin eteenpäin, on varmistettu. Joo, täällä on todella paljon näitä ovioita. Mä en ole ihan varma, mutta voitko se kokea? Okei, onko sulla tukea, jos mä menen? Mä tuun sun perässä. 1, 2, 3. Ei voi. Okay. No vitut. Se voi olla, että pitää ampua suoraan kohtaan. Jostain. Ne apu, tulee. Se apu. Ammuttu. Joo. Hyvä. Mä menen edeltä tässä. Tuossa ovi, mä jään polvelle vahti. Kontakti. Klippe, mennään tänne ylös. Onks nää kannattu? Tuolla ylhäällä on joku. Minä. Siellä on enemmän porukkaa. Mä oon ylhäällä tosiaan. Valmiina. Joo, tulkaa kaikki tänne ylimpään. Katsotaan toi. Talolta... Vai ollaanko me vaan täällä? Mä ovi aukes. Miksi täällä on ovi auki? Siellä on tyyppejä. Täällä on tyyppejä sisällä. Missä on täällä? Täällä. Ei vittu, mut ammutti! Antsu kuoli. Oh, no. Joo, siellä on kaksi. Onneksi ihan täällä toisella puolella. Tietääks niinku missä Antsu ammutti? Katot kuoraan alhaalla. Eiku niin, mä oon kuollu, mä en saa puhu. Mä tuun kans. Mä oon haavoittunut siellä. Mä oon ottanut vähän osumaan paikkaan itteen. Eiku hetki, ei mun lakka. Siis semmonen ei epäilty. Joo, Sini, mene vaan. Joo. Tukaa vaan Täällä on ainakin 3 tuommoista epäiltä. Suoraan. Okei, ottakaa vaan kiinni niitä. Ketä meillä on täällä hengissä? Vähän huonot taset saatiin, niin ei teho. Tässä tuli nimenhuuto. Rami hengissä. Tohtori hengissä. Hyvä. Ottakaa kaikki kiinni. Huonot aseet arvot. Pidä tossa kiinni. Tehoa. Mä oon karvoreihin.
Saadaanko tota kaasua? No ei täällä taida olla. Okei, muuten kuin näitä. Voitko sä tänne taakse lähettää? Epäilty juoksee. Epäilty on siellä takana. Tää juoksee. Varokaa kaasua. Hetkinen, mulla taitaa olla kaasua. Mulla on maski. Yks, kaks. Ui saakeli! Täällä on kulman takana epääty ykköskerroksessa. Väsään sen uudestaan. Ui! Aika vittu. Slippeni hoiti. Granaati. Itse ne mun hän katsotaan. No niin, hyvin menee. Mun perässä vaikka. Flyppen ja tohtorit ja... Ei kun hei, Rami ja tohtori ootte samassa. Te ootte pari. Aja Flyppen ollaan pari. Me voidaan ottaa mennä vaikka tuonne Ylisille. Jos te menette suoraan seuraavaan tilaan, niin... Joo, me mennään kattoon, onks täällä jotain? Mä en pääse sit tikkuun kovinkaan nopeesti. Joo, totta. Tulee. Noi hoitaa yläkerran. Yes, täällä on tää aseistettu, mutta se on otettu. Täällä on kaksi yläkertaa. Älä mene yläkerran. Epäilty. Täällä on epäilty. Kaksi epäiltyä. Juoksia. Mä en näe mitään. Takana. Kaksi epäytyä. Jääksä tähän passiin, tohtori, vaikka? Joo. Eli kato tota antautujaa, kun sinne juoksit sen kaveri. Ammu se sinne, ammu joo. Okei. Okay. Juoksia pihalla. Juoksia pihalla. Ei oo enää. Tulkaa tänne, jos näet ton merkin. En näe. Mitä tuo ääniefekti? Löysin ne kaksi ampujaa. Mä oon niitten vasemmalla puolella. Hyvä. Okei, ammun. No, ellästi. Ilman varoitusta. Silleen... Silleen hellästi aluksi, mut jos ei ne tottele. Niin hellästi vaan ampu. Good, Anakin, good. Ja nyt pidetään hetken tämmönen hiljainen hetki Antsun ja Henksin mutta... Niin. En mä nyt tiedä. Ois voinut huonomminkin mennä. Tonne hiljainen hetki ohi. Ois voinut huonomminkin mennä. Mutta niin, en koston tarvinnut olla, tai pitänyt olla. Niin sitä varten on toi vankienhoitolaitos. Mm.